Johdatus Königsbergin siltaongelman ratkaisemiseen. Ensimmäinen tärkeä käsite on reitti. Eli reitti on sellainen jono, jossa on vuorotellen graafin pisteitä ja viivoja. Tärkeä asia on se, että yksikään viiva ei saa toistua tuon reitin varrella. Kuvaa on korostettu punaisella nyt yksi tällainen reitti. Eli reitti alkaa aina jostain pisteestä ja päättyy johonkin toiseen pisteeseen. Ja kuljetaan aina viivojen ja pisteiden kautta. Tuolla kierretään silmukka, palataan takaisin samaan pisteeseen ja jatketaan sitten sitä reittiä tuonne päätepisteeseen. Huomatkaa, että pisteet saa nyt toistua. Esimerkiksi tuossa pisteessä käytiin 2 kertaa. Toinen vastaava käsite on polku, ja siinä polussa on myös vuorotellen pisteitä ja viivoja. Nyt kuitenkin yksikään piste tai viiva ei saa toistua. Taas on kuva, johon on korostettu punaisella polku, eli lähdetään pisteestä, kuljetaan viivojen ja pisteiden kautta ja päädytään pisteeseen. Nyt jokainen piste saa olla tuossa polussa vain kerran. Sitten käsite pisteen aste, eli se on niiden viivojen lukumäärä, joiden päätepiste tuo kyseinen piste on. Esimerkiksi hyvin yksinkertaista, meillä on yksi piste, josta lähtee 4 viivaa, eli silloin sen pisteen asteluku on 4. Toinen esimerkki, meillä on tässä 4-pisteinen graafi, korostetaan yksi graafin piste punaisella, ja katsotaan, että siitä punaisesta pisteestä lähtee 3 viivaa. Eli punaisen pisteen asteluku on 3. Sitten korostetaan sinisellä toinen piste ja huomataan, että tuosta sinisestä pisteestä lähtee vain 1 viiva. Eli sen asteluku on 1. Samalla tavalla voidaan miettiä noita 2 mustaa pistettä. Kummastakin lähtee 2 viivaa, joten molempien mustien pisteiden asteluku on 2. Käsite Eulerin reitti, eli kyseessä on reitti, eli viivat ei saa toistua ja pisteet voi toistua. Ja toi Eulerin reitti on sellainen reitti, joka sisältää graafin kaikki viivat. Sitten on olemassa sellainen matemaattinen tosiasia, että tällainen Eulerin reitti on olemassa vain siinä tapauksessa, että graafissa on joko 0 tai 2 pistettä, joiden asteluku on pariton. Eli toisin sanoen tämä Eulerin reitti on olemassa silloin, jos kaikki sen graafin pisteet on asteluvultaan parillisia tai on olemassa 2 pistettä, joiden asteluku on pariton ja muiden asteluku on parillinen. Mallinnetaan lopuksi tällaista kuvaa graafin avulla. Eli meillä on tässä kuvassa joki, jossa on 5 siltaa. Ja sitten tässä meidän kuvassa on 3 maa-aluetta. Tuossa näkyy 1 maa-alue, tuolla on toinen maa-alue ja täällä on 3. maa-alue. Tärkeää huomata, että maa-alueelta ei voi päästä toiselle maa-alueelle muuta kuin siltaa pitkin. Ja oletetaan, että tämä meidän joki jatkuu kaukaisuuteen, eli ei voida kiertää niin kuin sieltä joen mutkan takaa. Eli nyt kun halutaan tehdä tästä kuvasta graafi, niin ajatellaan, että nuo maa-alueet, joita oli se 3 kappaletta, ne on meidän pisteitä. Vastaavasti meillä on 5 siltaa, niin ne on nyt tämän graafin viivoja. Lähdetään liikkeelle näistä maa-alueista, eli pisteistä. Nyt meidän graafissa on 3 eri väristä pistettä. Pisteet on väritetty eri väreillä vaan sen takia, että tämä olisi vähän havainnollisempaa. Tutkitaan tarkemmin nyt tätä sinistä ja vihreätä maa-aluetta, eli pistettä.
huomataan, että näiden maa-alueiden välillä on 2 siltaa. Tuossa on yksi ja tuolla on toinen. Joten meidän graafiin tulee 2 viivaa noiden pisteiden välille. Samalla tavalla punaisen ja vihreän maa-alueen välillä on 1 silta. Eli meille tulee 1 viiva tuohon graafiin punaisen ja vihreän pisteen välillä. Sitten punaisen ja sinisen maa-alueen välillä on 1 silta tuossa kohtaa. Ja täältä huomataan, että täällä on vielä toinen silta. Eli tässä tapauksessa punaisen ja sinisen pisteen välillä on 2 viivaa. Nyt meillä on selkeä matemaattinen tulkinta tuosta kuvan tilanteesta.